Tervehdys, kiva, että olet jälleen kanavalla. Kanavalla, jolla käsitellään urheilua hyvinkin laaja-alaisesti. Tällä kertaa puhutaankin sitten e-urheilusta. Ei muuta kuin lähdepä mukaan. Minulta onkin muutamaan otteeseen pyydetty e-urheilua käsittelevää videota. Eli tässäpä se tulee. Tässä joulun tienoilla pääsin kokeilemaan eräänlaista e-urheilua. Tältä se rupesi näyttämään, kun ensin laitettiin virtuaalilasit päähän. Päätin sitten kokeilla tällaista peliä, jossa eräänlaisessa virtuaalimaisemassa kahta ohjaussauvaa eli miekkaa heiluttelemalla yritin saada pisteitä itselleni. Kyllähän minä tiedän, että elektroninen urheilu on tietotekniikkaa hyödyntävä niin sanottua kilpaurheilua. Elektronista urheilua harrastetaan niin joukkue- kuin yksilömuodossakin riippuen pelistä ja pelimuodosta. Ja senkin minä tiedän, että tavallisimmat elektronisen urheilun pelit ovat tietokoneella tai konsolilla toimivia viihdepelejä, jotka jakautuvat useampaan alalajiin, eli siis genreen. Täytyy myöntää, että tässä käsiä heilutellessa minulle tuli hiki. Valitettavasti en laittanut sykemittaria, jotta olisin nähnyt, miten fyysisesti kuormittavaa tämän tyyppinen niin sanottu urheilu on. Loppujen lopuksi voisi sanoa, että tällainen pelaaminen, jossa seistään, liikutaan ja huudetaan käsillä, on huomattavasti parempaa kuin sellainen niin sanottu e-urheilu, jossa vain istuen nökötetään paikallaan ja liikutellaan vain sormia. Miten pärjäsin tässä pelissä? No täytyy tunnustaa, että harjoittelemista kyllä tässä minulla riittää. Ja ehkäpä saatan pysyä näissä niin sanotuissa oikeissa urheilulajeissa sittenkin. Et ole tämän kanavan tilaaja, niin pistäpä heti kanava tilaukseen.